Kirsi ja Janne asuvat omissa asunnoissaan samassa kerrostaloyhtiössä Espoossa. Kirsillä on aiemmasta suhteestaan aikuinen poika sekä 14-vuotias tytär, joka asuu vielä äitinsä kanssa. Arjen sujumisen kannalta asumisjärjestely onkin havaittu kaikin puolin toimivaksi. Järjestely toimii vallan mainiosti, on toiminut jo 7 vuotta, niin miksei toimisi vielä eteenpäinkin. Ja sitten meillä on se, kun toinen tekee niin aikaista aamua ja toinen saa nukkua rauhassa myöhempään ja jaksaa töitäkin tehdä eikä herätä 5, kun voi herätä vaikka 11. Sitten tämä laitetaan kiinni tähän. Onko tuo harmaa palkki? Tämmöinen. Joo. Tulevaisuuden suunnitelmasta osoitteen suhteen ei ole vielä oikein vielä päätetty, mutta kun asuu erikseen, niin on kummallakin oma vähän semmoinen oma lupa, oma tupa. Ja jos alkaa toinen vähän hatuttaa enemmän, niin olisi hyvä asua pikkasen kauempana, että saa sen oman tilan hengittää. Että toistaiseksi mennään ainakin näin. Seuraavaksi tehtävälistalla ovat hääkyltit. Katsopas, jos tähän tekisi sen J-kirjaimen ja sitten ehkä toiseen K. Ja sitten vaan sydän. Eikö sen voi piirtää vakaalla? Eikö siis? En tiedä, miten tuo käyttäytyy. Mä en ole ikinä käyttänyt noita. Uskallatko katsoa, minkälainen tuli? Joo, nosta se ylös niin kuin just. Hei, jummi. Sehän on hieno. Se näyttää melkein sitä koolta. Oi helvetti. Mitä tästä nyt tulee? Okei. Okay. Se on hyvä. That's it.